ja en kuullut. Hävisit. Koitit tappaa meikään. Luulet, että tää hyppäsin. Ei kun vahingossa painu. Sitten mä katsoin sinua ja painat sitä starttia. Painu vahingossa, että ei ollut tarkoitus painaa. No on! Mitä? Ulkona käy. Kuole mulukka. No! Reunalla! Niin, on tää etki. Eikö hyvä kappale? Sopii tähän tilanteeseen. Kaunis ei oo maailmaa. Munaa. Voi munaa. Hetkään tei, että oikein kunnolla. Niin reunalla hetki on aikaa. Niin hetki on aika olla ja... Niin. No mitä? Siinä vaan. Tipperi. Mä oon se kuullut muutenkin. Tämä on jo paljon tiukempi. No imettä kyllä. Imettä. Tääpä innostuu. Saatana, koskettiin. Se on mahtava. Näyttää löydy. Tääpä innostuu. Mä käyn tähän pöydään. No on. Ei kyllä. Se on mahtavas. Se on mahtavas. Näkyy kaikki. No ei näy ihan oikein. Ei näy niin. Ei näy ihan tuo oikea reuna. Ei se ole. Näkyy tuota kyrpä. Kannattaa opetella nuo. Aina. Niin, nuo justiin. Tuossa pitää kyllä käyttää JC-kerviä toisella. Heti Tästä näin tuli se, että tarttuja, pitää joo. ottaa kyrpä. Niin, se, että. Niin, hyppäät ja sitten se, että kräppäät. Niin.